Heippa ystävät ja tervetuloa katsomaan uutta jaksoa mun terveellisessä elämässä. Maanantaina mä tein videon, jossa mä haastoin itseni vähentämään suolan käyttöä, kun mä inspiroiduin niin paljon semmosesta videosta tai videosarjasta, minkä mä katsoin YouTubesta. Kato mun edellinen video, niin tiedät, niin mä siinä kerroin siitä tarkemmin. Joka tapauksessa siinä se nainen käytti paljon suolaa ja sitten se lopetti sen suolan käytön ja ne erot huomasi siinä ihmisessä niin huomattavasti. Mä inspiroiduin siitä itsekin, kun mä oon nyt kohta 3 vuotta ollut tällä ruokavaliolla, joka on tarkoitettu siis olemaan vähäsuolainen. Ja se on ollut mulle ihan hirveän vaikeaa, se suolan pois jättäminen ja vähentäminen, koska se on jotenkin sellainen, se on semmoinen jotenkin niin opittu tapa mulle syödä suolaa ja laittaa suolaa ruokaan. Ja jotenkin se on semmoinen, että se antaa mulle semmoisen ihanan mukavan olon, kun mä saan syödä suolasta ruokaa. Se vie mut johonkin lapsuuteen, kun mä oon syönyt esimerkiksi ruisleipää ja niin kuin suolasta voita, mikä on ollut, se on ollut semmoinen herkku. Tai sitten jotkut sipsit, mitkä on niin kuin semmoisia suolaisia herkkuja. Tai oikeastaan mikä tahansa ruoka, mitä mä oon kotona lapsena syönyt, on ollut tosi suolasta. Että se on niinku sieltä opittu tapa. Ja se on jotenkin semmoinen mukavuus. Että mä syön niinku itteni mukavaksi tavallaan sillä suolalla. Ja sit se on ahdistanut mua aina ihan hirveästi se, että mä en saisikaan syödä sitä suolaa jostain syystä. Ja nyt mä sitten, olen aikaisemminkin ollut syömättä suolaa niinku jaksoja elämässäni, mutta mä haluaisin, että mä pystyisin olla kokonaan ilman suolaa. Siis sillä lailla, että mä en lisäisi sitä ainakaan mihinkään ruokaan. Ja olisin tavallaan tietoinen mun ruoan suolaisuudesta. Ja nyt mä tällä viikolla sitten lähdin tähän haasteeseen sillä lailla mukaan, että mä oon nyt hyvin tietoisesti ollut laittamatta sitä suolaa, että mä en ole laittanut mun ruokaani suolaa. Ja sen verran oon syönyt suolaa, että ketsuppia söin, kun söin perunaa, niin ketsuppia söin. Sitten mä söin eilen sellaista salsaa, missä oli suolaa. Ihan vähän kylläkin vaan. Mutta muuten en oo syönyt suolaa tällä viikolla. Ja eilen mulla oli siis vatsa tosi turvannut. Ja mä en tiedä, mistä se johtuu, koska mä en syönyt mitenkään ihmeellisemmin. Mä itse asiassa, koska mä oon nyt jättänyt sen suolan pois, niin mä en oo syönyt töissäkään, kun mä helposti sorrun syömään siellä leipää, joka on tosi suolasta. Niin nyt mä en ole koko viikkoon syönyt leipää töissä. Mä oon syönyt ainoastaan niin kuin hedelmiä aamupalaksi, hedelmiä lounaaksi, sitten ehkä snäkkäily jotain rusinoita tai jotain banaaneita tai muuta siinä välissä. Ja sitten mä oon syönyt illalla salaattia ja sitten jotain kypsennettyä, esimerkiksi riisiä tai perunaa riisiä tai perunaa nyt tällä viikolla vaan. En tiedä, mistä se johtui se mun turvotus, mutta nyt musta tuntuu niin kuin paljon paremmalta tänään. Ja jotenkin musta tuntuu, niin kuin, että vatsa on jotenkin nyt semmoinen aika flat tai sellainen niin kuin litteempi. Ja en mä tiedä, voiko se johtua nyt sitten, että mä oon jättänyt sitä suolaa pois, mutta musta tuntuu, niin kuin, että lihaksetkin näkyy paremmin. Tai jotenkin on sellainen niin kuin olo. Ja vaikka mä en niin kuin fyysisesti välttämättä huomaa eroa ihan hirveästi, ainakaan vielä, siis silleen niin kuin mun fyysisessä olossa. Mutta ehkä sen huomaisit, jos sä söisit sitä suolaa taas paljon, niin sit se tulisi se huono olo tai se väsymys ja semmoinen. Mä huomaan sen, että mä en ole niin janonen ollenkaan, kun yleensä iltaisin mä oon hirveän janonen, että mun tekee hirveästi mieli juoda vettä. Mutta nyt mulla ei ole sellaista tuntua, että mun tekisi mieli sitä vettä niin samalla tavalla juoda. Ja mä luulen, että se on kyllä ihan selvästi siihen viittaava, siihen suolaisuuteen tai suolan poistamiseen. Ja mun on pakko sanoa, että tää on ollut huomattavasti helpompaa kuin mitä mä ajattelin. Tai mitä mä jotenkin niin kuin mielessäni aina niin kuin oon tehnyt sellaisen hirveän ison mörön sitä. Anteeksi, tää mun hieno viritys ei ihan toiminutkaan, mutta mä jatkan nyt tästä. Pysyisiköhän se nyt? Niin, että mä tein siitä niin kuin paljon isomman ongelman päässä, niin kuin mitä se oikeasti olikaan sit, kun siihen ryhtyi.
Ja mä oon huomannut, että se on paljon helpompaa kuin mitä mä ajattelin. Ja olla siis syömättä suolaa. Ja mä oon nyt korvannut sitä suolaisuutta sellerillä ja sitruunalla. Eilen mä tein esimerkiksi semmoista ihanaa perunasalaattia, mitä mä oon tehnyt aikaisemminkin. Ja siihen semmoisen cashew, pähkinä, selleri, sitruuna, valkosipuli kastikkeen. Sitten siihen tuli myöskin tilliä siihen salaattiin. Niin se sitruuna ja se selleri antaa siihen semmoisen suolaisuuden ja semmoisen maukkuuden, mitä mä kaipaan mun ruuassa. Sitä mä oon käyttänyt tosi paljon ja muutenkin tehnyt semmoisia kastikkeita. Esimerkiksi sen perunankin kanssa semmoisen selleri, valkosipuli, sitruunakastikkeen. Niin mä laitoin hampunsiemeniä. Että ne on niinku raakoja ne kastikkeet. Että se on sinänsä mun mielestä tosi hauskaa, että sit mä syön niinku kypsennettyä perunaa sen kastikkeen kanssa. Ja sit just noita tuota perunasalaattia, missä on itse asiassa kurpitsaa ja sipuliikin ihan sairaan hyvä. Niin sen kastikkeen kanssa. Ja en mä niinku kaipaa siihen sitä suolaa. Sit kun mä vaan niinku en laita sitä, niin se on oikeasti hyvä, kun mä annan niiden makujen tulla. Ja mä maistan niitä oikeasti niitä makuja, enkä sitä suolasta makua. Et mä nautin niistä mauista, mitä on siinä ruuassa ilman sitä suolaa, mikä on jännää. Tai jotenkin niinku hassua, että miksi en mä aikaisemmin vaan voinut maistaa niitä makuja. Että miksi mun on pitänyt peittää se sillä suolalla. Tai jotenkin, koska se suolaisuus kuitenkin, se antaa semmoista tietynlaista juttua siihen ruokaan, mutta se ei kuitenkaan niinku, se vie myöskin sitten niistä oikeista ruuista sitä makua pois. Tai niin mä oon ainakin nyt kokenut sen. Ja sitten mun piti sanoa vielä se, että mä oon aika ylpeä itsestäni, että mä oon pystynyt tähän, koska se on tuntunut musta niin isolta asialta, että voi ei. Ja nyt se sitten niinku vaan tapahtui. Ja mä oon tosi onnellinen myöskin siitä, koska mä luulen, että tämä on ollut semmoinen asia, mikä on estänyt mua saavuttamasta mun tavoitteita, mitä tulee niinku mun fyysiseen kuntoon ja jaksamiseen. Ja koska suola, se jotenkin väsyttää. Niin mä oon silleen tosi onnellinen, että mä oon nyt tehnyt tämän. Ja sitten mä koen myöskin, että tämä varmasti vaikuttaa siihen, että mun lähtee vielä niinku, elimistöstä niitä nesteitä pois, mitkä on ehkä niinku vaikuttanut mun minäkuvaani, itsetuntooni tähän. Ja että mä saan vielä itsestäni niinku. Ja sitten niinku se, että mä jaksan tehdä mun treenejä paremmin ja mä näen nyt tulokset nopeammin niinku siinä mun treenissä ja sitten myöskin mun ulkonäössä, että lähtee se turvotus pois. Niin jes, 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 hyvä minä. Hyvä minä, sitä pitäisi sanoa kaikkien itsellensä enemmän. Siis hyvä minä, kannustaa itseänsä ja niinku, ei aina vaan mollata itsensä, että miten huono on, vaan se, että on oikeasti tosi hyvä, että tekee itsensä eteen asioita ja rakastaa itseänsä. Ja hyvä, hyvä minä, hyvä minä. Nyt mä teen aamupalaa, piirtelyä. Mä kävin hakemaan taas näitä ihania vuohenputkia tuolta takapihalta. Se on niinku oikeasti semmoinen salaattiketo se meidän takapiha. Se on ihan täynnä näitä. Sitten mä laitan perinteisesti banaania ja mangokuutioita ja inkivääriä ja ehkä vähän pienen teelusikallisen chiasiemeniä mun aamupiirtelöön. Mutta sellaisia kuulumisia tänään. Ja kivaa viikonloppua kaikille. Mä lähden huomenna päihteettömiin bileisiin taas lauantaina kello 18 Shantin siellä joogakoulutiloissa. Tervetuloa kaikki mukaan. Siellä on ihania asioita. Siellä on tanssia ja siellä on musiikkia ja siellä on qigongia ja luovaa tanssia. Ja sitten siellä on aina ollut semmoista ihanaa linssikeittoa, vegaanista ruokaa ja ihania päihteettömiä aitoja ihmisiä. Tulkaa sinne. Mä oon huomenna siellä kello 18 alkaen Helsingissä. Kiva kun katsoit. Nähdään. Moikka!